yhdeksän yksitoista, eli kymmenen kahden vuoden rannaistusta, ja 21, Ville Halonen, syynä koukkaaminen. Thank you.
Ja varmaankin sitä videota. Thank you.
Thank you.
torjuntaa Jokipoja Timo Niemi, 20 torjuntaa kolmannessa erässä. Keväänä jatkelun lisätänä toimialan kuivaus Patunraadissa Ari Lehikoinen, Antti Korpelainen, Tervo Hirvonen ovat huomattomitten joukkuosta valinneet parhaan pelaajan palkintoa hakemaan. Ja pelin kautta palkinnon saa numero 6, Henri Manninen. Ja Jokipoja, palkinto lähtee ansaittuun osoitteeseen numero 31, maalivahti Timo Niemi! Kiitoksia pelin ja oikein turvallista hyvää kotimatkaa Heinolaan. Kiitoksia Jokipoja.